Alright, eli tervetuloa pelivideoiden yrittää nyt vittu puhua, kun ei tästä ikinä tule yhtään mitään saattaa. Okei. Tervetuloa tervetuloa vaan mun pelivideoitten vittu pariin. Saatana. Okei. Niin. Ja aloitetaan tällaisella custom storylla. Oikeesti. Vittu, pitääks mun puhua englantia, kun ei suomi enää toimi. Tällaisella custom story kuin Cryoni. Mä oon pelannut tän kerran läpi, mut kun tää on sopivan lyhyt ja semmonen ytimekäs, niin mä ajattelin, että tää kelpaisi tällaiseksi aloitukseksi, seksi. Ja näin, joten me menemme nyt sinne. Vittu, mä yritän tässä koko ajan heiluu teille, jotta te ette nää minua, koska me ei saatu facecamia nyt vielä. Ton yhden Joonin kaahan myötä tässä sompailtiin pari tuntia, että saatiin estää frapsi toimimaan. Mutta nyt toimii ja nyt sitten saatte olla tyytyväisiä tähän. Näin. Jos haluatte, niin. Silleen. Eli mun kun olisi tässä nyt aikaa, niin mä voin kertoa niille, ketkä ei minua tunne. Mä teen nimellä Sekopaa 92 videoblogia. Tai videoita. Niin videoblogia, niin joo. Sekopaa 92. Joo, ja sitten mä tein yhden sellaisen amnesia-videon, niin sitten tuli idea, että jos tekis vaikka useammankin, niin se olisi tosi hyvä. Ja näin. Että ei siinä sen kummempia. Lähdetään sitten liikkeelle. Vittu. Tää on tällaiset coolit katkaisijat. Mikäs tän tarinan nimi voisi olla? Tää on vaikka Yksin kotona 6. Yksin kotona 6, kyllä. Eli mä oon nyt joku penska, joka on yksin kotona. Täpi. Sovitaan vaikka silleen. Nää on siistit nää ovet kyllä. Hello. Goodbye. Hello. Vähän lagaa kyllä nää, niinku, kun samaan aikaan kun yrittää kuvata, niin se on vähän sääd juttu, mutta ei kai siinä. Ei kai siinä sitten. Mä en usko, että mä tästä 5 minuutissa selviin kuitenkaan. Vaikka mä haluisin kyllä tosi kovasti selvitä tästä nopea, koska tää on yksi, missä mä oon pelästynyt kaikkein pahiten, niinku ihan oikeesti. Mä en tiedä miksi, koska se hirviökin on ihan naurettavan hassu ja söpö. Ja silti mä vaan vittu kusen housuun, kun se tulee. This blade shard looks sharp enough to cut cloth or paper. I know where to use it, you stupido. Fuck yeah. Ei päästä vielä sinne. Nää rappusetkin on just jees, kun näistä pääsee suoraan tälleen. Aha, okei. Okay. Hyvä. Se on ihan kauhea se äänikin, kun tulee se monstro. Onks mulla mitään vittua? Ei oo lamppukaa tai mitään. Mitä vittua? Mä unohdin, että nää kaapitkin on tällaiset. Tänne ei muuten voi mennä ollenkaan piiloon tänne kaappiin. Se löytää täältä, vaikka oisit vittu siellä, niin ei auta vittu. Tässä se on. Da-da-da-da! So cute! Okei, kovia. Go to hell. Vittu ku tää lagittaa. Sitä ei oo edes fullscreeni oikeesti tää peli. Ainakaan mulla. Tää ei oo fullscreeni. Tai siis niinku niin. En mä tiedä, tää on ihan kokonaan itse tehty vissiin. En tiedä kuka. En tiedä miksi en tiedä. En tiedä miksi. Okei. Okay. Voisin nyt vaikka niinku olla tää siihen. Hei. Vittu saata! Voi juma! Vittu! Joo. Kiitti. Kiitti tästä. Tulit koputtamatta. Kai mä sain sen avainan.
kehtaa tulla koputtamatta, saatanan pelle. Tää on mun koti. Rau. Tää on mun koti! Tää on mun koti! Mä vitti huutaa hirveästi tähän mikkiin, kun minua pelottaa niin koti. Te ette! Siis ette jotenkin... Vittu, tää menee ihan sähläyseksi. Ihans. Oi! Morjes tää. Siellähän se kävelee ketä. Tui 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 tui! Kuinka meni siellä? Kuinka meni siellä? Tui tui! I'm not scared. Fuck off. Bitch. Cause I'm not scared. Okei okei okei! Vittu! Mä pimsi perse! Vittu! Nyt iski panikki, nyt iski panikki. Tää on kiva, kuinka nopea se edes tulee. Ei mitään hajua, ei mitään hajua. Oi, oi, oi! Oi, oi, oi! Se olisi parempi olla kuin tää. Kattokaa! Kattokaa meitä sinne täällä. Oi! Din, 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 din. Siinä. Olkaa te hyvättäni. Tää oli muuten nopein ikinä, mikä oli tää. Siis vittu nopea kyllä lähti läpi. Tässä nyt näkyy näköjään sitten, että kuka on tehnyt. Kyllä. Kiitos. Kiitos katsomisesta. Design Chaotic Monkey. Joo, mä tiesin. Mä tiesin. Joo. Yks mun lemppari YouTube-aiheista muuten. Mutta joo, lopetetaan tähän nyt paska tämä, niin tekin pääsitte jatkaa omaa elämän. Mut semmonen klippi tällä kertaa. Katsotaan sitten, kun ruvetaan noita pidempiä custom storeja pelailemaan. Jees, moro!